Preemipäivä jatkuu. T15, Suomi jääkäri, Suomen lippu ja Mefisto lukee tuossa kyljessä. Ja nyt sellainen pikkasen vauhdikkaampi ottelu, mikä on enemmän mun tyyliä kuin se äskeiset Matilda-ottelut tai Matilda-ottelu. Nyt päästään vähän enemmän liikkumaan ja hyökkäämään. Alkuun mä ajattelin, että tulee kumminkin joku läpi, niin mä otan siihen osuma. Koska tää on alatilinen ottelu, täällä porukka vetele, yritin haittaa muulia, että mä näen tonne päitä. No nyt se tuli se, olis pitänyt vaan vähän aikaa vielä. Off. Jaa, T2 mediumista ei mennyt läpi. Hetkinen, onko se minkä tieli? Kakkostielin vei, mä en saa sitten läpi. No, välilläkään näitä. LTP. Se on todennäköisesti enemmän. Sun letossa se on. Ei osunut. T18. Jos se pääsee omaa tielissä kakkostieliin, niin se on aivan uskomaton laite. Tai ykkös-kakkostielin otteluun, niin se on ihan järkyttävän kova. Se on tässäkin tielissä vielä kova laite. Nyt jäi vähän alas toi mun kuula. Ja nyt lähdettiin eteenpäin. Loppuottelu onkin vähän vauhdikkaampi. Kato, nyt on aika mennä läpi täältä. Katsoa mitä tulee vastaan ja toimii tilanteen mukaan. Cruiser 3. Tykkitoinnin taakse. Sitten välikästä. Vie vähän lähemmäs kuva. Noin. Toinen T15. 2T15 tässä tielissä on aika hemmetin hyvä tuuri. Tähän voi mennä. Tämä on premium, mutta tällä matchmaking on 3-5, eli hän on normaali. Oho, täällä on vähän enemmänkin. T18 ei mennyt läpi. Sitten se on D2, se kestää paljon. Pling! Okei, ottaa jotain muuta. T18. Ei mene läpi. T18 voi olla myös ykköstielissä, ja kun mietit kolmostielin tankilla ei mene läpi siitä, niin kuinka kova tappelija se on omassa tielissään ykkös-kakkostielin otteluissa. Se on ihan järkyttävän kova. Se on vielä nopee, on järkyttävän hyvä panssari. Vespe. Kirstiili. Nyt tulee tulta jostain. Aamas 38, sitten mä menen sen läpi. No niin, nyt T18 tulee. Se saa musta läpi, kyllä. Ja ton konetykki ei ole lähellekään niin tehokas. No niin, killstealassa sitten toinen. Eli se oli se toinen T15. Ja nyt äkkiä pois näiden kahden edestä. Aamas 38, mä tosi vaikea saa läpi. T2 laitista pitäisi saada. Aamuksi 3-8 on onneksi niin hidas, että mä pääsen ton T2-laitin kimppuun. Niin, että toi 3-8 ei edes ampu. Mut niin kuin näkyy, niin mä en saa tosta kunnon läpitte. Sitten se on VT82, joka on siis TD, Tank Destroyer. No. Niinpä niin. Pääsin taakse. Sitten se on 38. Nyt meni läpi. Ei mennyt läpi. Nyt mä vaadan premium kuulat sisään, että mä saan tapettua tämän. Ja vielä kerran. Noin. Top Gunni ja sitten Cool Headed ja sitten mä otin tuossa 6 tappoa, toi toinen T15 otti 4 tappoa, eli ratkaistiin ottelu. Muuten meidän tiimi teki vähemmän kuin vihollistiimi, mutta noin 2T15 minä ja toi toinen, niin ratkaistiin tää ottelu tällä kertaa. Ja tällainen, siis on jo kuittaa.